Öitä vaan. Öitä vaan tässä ja tulin tähän peseen hampaat tällaisella. Ja näin. Nyt tuli hampaat pesty. Vielä kokonaan hampaita pesty. Sitten me teistä purskutetaan hampaat vielä tällaisella Listerinel Total Clean Clear Total Clean. Sitten siinä on tullut mukana, wow, tullut mukana tämmönen. Tähän vähän sitten vedetään Listerineen siihen. Nyt on sitten hampaat kunnolla pesty. Onkin. Nyt mä voin sanoa, että on 5/5 hampaiden pesua nyt. Tälle mä sanon, tälle tahanalle kans, tällekin tota, sanotaan, on tää 4/5. Kun ennen mä oon käyttänyt tätä Pepsodenttia. Niin ja sitten. Tälle Listerinelle. Tälle mä laitan 5/5. Tää on hyvä. Suosittelen käyttämään tällaista.
Joo, se olisi sitten hyvää yötä vaan, että tästä lähtee nukkumaan ja tällaista. Niin iltatoimet ja ilta hampaan pesu. Se on kaikista tärkein pesästä hampaat aina ennen nukkumaan menoa. Jotkut pesee hampaat vasta aamulla, mutta minä pesen aina illalla. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.